tulee uuden videon pariin. Ja tällä kertaa meillä, tai siis uuden, miten me sanon uuden videon pariin? Siis tää tulee yhdistettynä siihen radion unboxoksen, internetin unboxoksen yhdistettynä, niin sanotaanko näin, että tervetuloa seuraavaan klippiin, tai seuraavaan niinku, miksi sanotaan, seuraavaan osioon tässä videossa. Seuraavaan. Ja meillä on tänään umpustuora kaksi asiaa. Meillä on tästä ensimmäinen on tämmönen Denverin valokuva kehys. Eikä mikä tahansa kehys, vaan siis digitaalinen kehys, niin voi laittaa useita valokuvia, näyttää yhtä tiettyä valokuvaa. Tai sit sinne voi laittaa useita valokuvia vaihtumaan sitten. Ja mä laitan useita valokuvia vaihtumaan. Ja tänne laitan parhaimmat valokuvat ikinä. Ja tässä näkyy vähän, että mikä tää on, tää merkki. Tää on Denver, ja tää on Denverin tämmönen, ja sitten tää on Denverin 7 tuuman Frameo Social Photo Frame, eli suomennetuksi Denver-merkkinen 7 tuuman Frameo on niinku sosiaalinen kuva kehys, Frameo, eli 7 tuuman Frameo sosiaalinen kuvakehys. Tossa se lukee. Tuolla. Joo, näkyy teille päin oikein. Katsotaan, mikä näitä näin. Näkyy se oikein päin. Noin. On ja täällä näkyy, tuossa on tää Denver-merkki. Tossa. Ja sit täällä näkyy, mitä ominaisuuksia täällä on. Tuossa näkyy tuolla näin ominaisuudet. Voitte pysäyttää tähän kohtaan, jos haluatte katsoa tarkemmin. Mutta mä sen linnan videossakin, niin voitte sit sitäkin katsoa, jos haluatte. Niin nähdään niinku vähän videon muodossa. Eli täältä löytyy Fifi, tästä löytyy Fifi, sitten tästä löytyy 8 gigabittiä sisäistä muistia, jota voi myös laajentaa sitten muistikortilla, ja maksimuistikortti, mikä tähän käy, niin on 32 gigaa. Sitten tässä on 1024 kertaa 600 IPS 16 2.9 näyttö. Eli tässä on noin 1024 resoluutio on suuri, ja se menee vähän ei yli kuin menee vähän yli niinku mä laskin, niin se on 720 hän on alle niin tonni, niin se mä tän laskin, niin tota niin se on tota noin niinku se on noin 200 pikseliä enemmän kuin 720, eli yhteensä 1024 pikselin resoluutio. Ja tässä niin on sitten, ja sitten just mä äsken sanoin, tää Back to Max 32 mikrosdia voi lisätä muistia, sitten lisää tuon 8 gigan lisäksi vielä lisää muistia. Muistikortilla suurin on 32, mikä tähän menee, gigabittiä. Ja näin. Täällä lukee tarkemmin, niin täältä voidaan lukea tarkemmin, niin siis tosiaan täällä 7 tuuman sosiaalinen Fifi valokuvakehys Frameo-ohjelmistolla. IPS-kosketusnäyttö 1024 kertaa 600 resoluutiolla. 8 GB sisäinen muisti. Ja tähän voi lisätä myös muistikortilla lisää muistia. Tarvikkeet, pöytäteline, DC-adapteri 1,8 metrin ja kaapelilla. Yhdistä kotisi Wi-Fi-verkkoon, pyydä ystäväsi ja perheenjäsenesi lataamaan Frameo-sovellus. Silloin he voivat lähettää sinulle kuvia. Tosiaan. Mä nyt tässä käyn vessassa nyt sillä välillä, kun nyt tuli tämmönen tilanne, että käyn tässä, mutta ei hätää. Tää on kuitenkin YouTube-video, ja mä kuitenkin harrastan sellaista, että mä selitän, niin hei! Palataan sitten, kun mä oon tullut sieltä takaisin, niin minä käyn siellä ja
sinä kun sit silloin ja sit minä siellä ja sinä kun katsot tätä videota, niin sinä hyppäät sitten ajassa eteenpäin. Moi. Eli hyppäät suoraan seuraavaan vaiheeseen silloin, kun tämä videoa katsoo, mutta todellisuudessa käy tässä välissä, mutta videossa näette sen, että se pomppaa suoraan siihen seuraavaan kohtaan. Ja näin mä oon palannut takaisin, mutta videollahan te ette pitää mitään taukoa, vaan pomppaa sitten suoraan seuraavaan kohtaan. Ja jatketaan tästä tietoa. Mennään sitten tietenkin tää mun kuuluisa Olofatoot Kniff. Eikö mikä Olofatoot Kniff, joo. Tästä näin auki nyt sitten tää ja näytetään teille. Otetaan teitä. Näyttää. Vau, mikä se tulee. Tekee suora muovi, että se pysyy. Ei hiinä tuolla paketissa sitten, kun sitä kuljettaa. Niin se on. Avaa sitten. Osataan itse laite, mutta otetaan tää päälaite kohta. Täältä löytyy siis ruuvi sitä varten nyt, jos haluaisin ainakin seinää laittaa. Ruuvi sitä varten, mutta mehän ei laita sitä, kun laitaan se pöydälle, laitaan tällä tavalla se ketelä tuosta noin. Täällä on jalkatuki sille, löytät verkkolaisen käyttöön. Nyt tietenkin ohjeet. Sitten tietenkin on laittu tämä virtapiuha sinne. Joo, tämä toteuttaa. Otetaan tätä paketti sivuun ja aletaan katsomaan. Näytetään sitten laitetta sitten täällä. Huomioon pois. Ja tässä on tämä laite. Täältä löytyy siis käynnistysnappi, USB-piuhan paikka, microSD-kortin paikka. Laitetaan nyt ensin tänne sisälle tänne muistikortteille ja käynnistää tää. Otteksen tätä kiffiä kortteja.
vangiteatele. Sieltä se taitaa tulla. Siellä olet sitten tuonne, kun se aidettiin. Tuossa noin. Sitten. Vedetään tämä verkko irrotaan seuraavaksi. Ei kun ensin laitetaanpa sitä ensin. Kiintisjalki tämän laittaa tähän. Silloin on se kyllä pystysuunnassa. Tai sitten tänne toisen ison niin suunnan näin päin. Mä laitan tämän vaan. Mikä tämä? Kierrytetään tänne tohon. Noin.
määrättyä mikään. Jotaanhan sinne nyt sitten päälle, näyttäisikö ne tehty. Sitten aloitellaan tästä näin, että ihan ensimmäisenä me valitaan täältä tietysti kieli, valitaan täältä suomi. Onko se sopivaa? Suomalainen tosiaan. Suomalainen tosiaan valittiin se. Sitten muodosta yhteys. Tässä pam. Mä kirjoitan salamana niitten näistä salamana verkolle. Mua. Niitä on yhdistetty PAN verkkoon. Päivitä Ifrona. Varata ja asennetaan. Tilverkko päivitys tähän Ifronaan. Maamissa on mitä onkaan. Kelloaika vyöhyke pitäis valita. Suomi on tuolla ihan oikein. Suomi on siellä. Koko nimesi köykyksi leikkiä. Elikkä. Koko nimi oli kerrota. Maa. Niin. Köykyjen sijainti laitetaan. Oma huoli. Joo, niin sitten on käydä läpi, eli pystyykö tänne laittaa? Eli tutustuin näihin ohjeisiin. Ensimmäinen tehtävä uudella kehyksellä on lisätä ystävä, jotka voit lähettää sinulle valokuvia. Toista pystyn vastuullistamaan. Tähän. Näette. Näette te ihan. Sitten. Luo koodi, kun pojan näette yhtävä kuvaketta näet koodin. Välitä koodi eteenpäin. Anna koodi ystävälle, jonka haluat lisätä vihje. Voit antaa sen suullisesti tekstiviestillä ottamalla siitä kuvan tai
millä tahansa muulla havaamalla siitä tavalla. Lataa sovellus, pyydä ystävällisi lataamaan Fromio-sovellus, johon hän voi syöttää lähettämäsi koodin. Kaikki on nyt valmista. Ystävällisi voi lähettää valokuvia kehykseesi lisää kaikki ystävät ja muisto, että voit lisätä myös itsesi. Voit aina palata tähän oppaaseen asetukset valikosta. Uudet muutokset tässä päivityksen mukana on tullut sanoa, kun muutti tässä Promio-versiossa. Voit nyt nauttia videoista Promio-valokuvakehyksessä ja nähdä ystävän ja perheenjäsenten tärkeiden hetkien heräävän eloon aivan uudella tavalla. On yksi. Ja sitten toinen on se, että Vietnamin kieli lisätty. Tuo kolmas on se, että suorituskyky, parannuksia ja ja virheiden korjauksia. Tästä on vielä meidän suomen kielon aika. Repotilan käynnistymisaika on 1.00. Lepotilan päättymisaika on 6.00. Kymmenen sekuntia on aika. Näytä kuvaiksi. Sekoita, eli sekaisin chicken-sokin, onko te näyttäneet chicken-sokin, eikä väärä ole sitä. Automaatti toista saa.
ylös päin. Niin ahtuuks tää kertoo läpi. Näin asustan läpi. Sitten otetaan puhelin kiinni ja asetetaan tämän sovellusta. Ja
odottaa takaisin, kun on semmoista. Täältä vähän. Just sanota. Palataan. Tai nyt joo. Näin. Ja sit mennään.
hirveä, kun taas tuolla täältä. Noin, joo.
muuta.